Tervetuloa kaikille seuraamaan tiedonantajan live-striimiä. Mä oon Petra Pakkaleen ja oon tiedonantajan päätoimittaja. Ja tänään meillä puhutaan noin tunnin verran osuuskuntatoiminnasta ja tarkemmin osuuskunta Tradekan toiminnasta. Tradekan edustajistovaalithan on ihan kulman takana, eli ensi viikolla alkaa äänestys 1. päivä helmikuuta. Ja kaikki Tradekan jäsenet voivat sitten käyttää ääntänsä ja valita Tradekalle hyvän uuden edustajiston seuraavaksi 6 vuodeksi. Ja meillä on tänään täällä keskustelemassa 2 eri vaalialueelta ehdokkaat, joilla on kummallakin hiukan erilainen historia Tradekan jäsenenä, mutta varmasti kummallakin paljon asiaa siitä, millä tavalla nyt tätä kyseistä osuuskuntaa ja muutenkin kotimaista osuuskuntatoimintaa täytyisi parantaa. Tiedonantajassa uusimmassa on tällä hetkellä, mikä on tällä viikolla ilmestynyt, niin siitä löytyy hyvä ohjelma kokonaisuudessaan ja listan nimihän on ympäri maata kommunistit ja sitoutumattomat. Ja tällä listalla se pääviesti on, että osuuskuntatoiminta täytyy viedä takaisin juurilleen. Ja muutenkin uusimmasta tiedonantajalehdestä löytyy ehdokkaat ympäri maata ja se ohjelma. Ja onpa siellä myös mun pääkirjoitus tuosta kyseisestä aiheesta, joka löytyy sitten myöskin tuolta verkkosivuilta www.tiedonantaja.fi. Itsekin olen ehdolla täällä Keski-Suomen vaalialueella, mutta en itse höpötä tässä nyt sen pidempään, vaan annan meidän live-striimivieraille puheenvuoron. Vieraana on siis Yrjö Hakanen Helsingistä ja Riitta Tynjä Jyväskylästä. Jos haluatte, voitte itsekin hiukan enemmän esitellä itseänne, mutta annan Yrjölle nyt tässä kohtaa puheenvuoron. Ole hyvä. Kiitoksia kutsusta ja Petra viittasi tuossa siihen, että meillä on vähän erilaiset historiat suhteessa Tradekaan. Mun osuustoiminta alkoi sillä, että isoäitini antoi, kun täytin 15 vuotta, niin syntymäpäivälahjaksi osuusmaksun ja jäsenkirjan osuuskauppaliike Elantoon Helsingissä. Ja Elantohan jäi 90-luvulla näiden ekan fuusioiden ja konkurssien ulkopuolelle omalla päätöksellään ja tai velkasaneerausten, mutta päätyi sitten myöhemmin tällä 2000-luvulla fuusioitumaan S-ryhmään. Mä olin silloin Elannon edustajistossa yhdessä Olli Salinin ja Anna-Liisa Hyvösen kanssa vastustimme, ja taisi olla Pekka Tiainenkin silloin edustajistossa, niin olimme ainoita, jotka äänesti tätä työväen osuuskauppaliikkeen fuusioimista porvarilliseen S-ryhmään. No, joka tapauksessa niin Tradekassa olen mukana niin kuin edelleen HOK Elannossakin, jossa en kuitenkaan ole hallinnossa, vaan tavallinen kuluttajajäsen. Työväen ja kuluttajien osuustoiminnallahan on saatu Suomessa paljon aikaa ja meillä kansainvälisesti vertaillen osuustoiminnan rooli on ollut 1900-luvulla poikkeuksellisen suuri. No, Tradekan historiassa on monet mutkansa, mutta voisi sanoa, että 2000-luvulla Tradekasta on tullut tämmöinen omistajaosuuskunta, joka on aika lailla etääntynyt
sosiaalisista ja aatteellisista juuristaan. Se ei juurikaan näy, siis tradeka ei näy ihmisten arjessa, eikä sillä ole pohjana tämmöistä aktiivista osuuskauppaväen omaa toimintaa. Tämä on sillain nurinkurinen kehitys, että samaan aikaanhan monet yhteiskunnalliset ongelmat, nyt viimeksi koronapandemia ja mielenterveysongelmien lisääntyminen ja ympäristökriisi, on nostanut esille sen, miten niin kuin tuhoisaa on ihmisten ja luonnon alistaminen tähän kapitalismin oravan pyörään. Osuustoiminnan semmoinen perusidea taloudesta ihmisiä varten eikä pääomien kasaamiseksi on hyvin ajankohtainen ja sitä kuvaa oikeastaan sekin, että nyt tradekan ulkopuolelle ja myös S-ryhmän ulkopuolelle on syntynyt uutta osuustoimintaa, paikallistaloutta, ruokapiirejä, jakamistaloutta, yhteisötaloutta monenlaisilla nimillä. No niin kuin sanoin, niin tradeka on lähinnä omistajaosuuskunta. Ja se on aika rikas semmoinen. Sijoitusvarallisuutta on lähes 570 miljoonaa euroa. Ja liikevaihtoa sitten erilaisista toiminnoista nykyään noin 430 miljoonaa vuodessa. Ja tällaisten osakkeiden ja sun muiden lisäksi, joita sijoituksissa on, niin Tradeka omistaa ravintolaketju Restelin, sitten Lehtipisteen tämän ketjun ja nykyään myöskin Medgroupin ostamisella syntyneen Trade Carein ja A-katsastuksen ostamisella syntyneen Trade Car-yhtiön. Ei voi sanoa, etteikö Tradeka kantaisi jollain tavalla yhteiskuntavastuuta ja joitakin näitä alkuperäisiä ideoitaan pyrkisi edistämään, esimerkiksi jakamalla apurahoja yleishyödylliseen kansalaistoimintaan, tai vaikka sillä, että se toisin kuin erinäiset muut yhtiöt, niin maksaa kuitenkin ihan asiallisesti verojakin 60 miljoonaa vuodessa. Mutta meillä siis kommunistien ja sitoutumattomien vaalilistoilla on pyrkimyksenä kehittää Tradekasta uudelleen elävää osuustoimintaa. Kehittää sitä laajempana kuin vain omistajaosuuskuntana. Ja tästä mä voisin nostaa meidän vaaliohjelmasta esille muutaman semmoisen asian, jotka kuvaa sitä, miten nykypäivänä Tradeka voisi toimia paremmin ja tuottaa enemmän hyvää. Esimerkiksi nyt koronapandemian aikana tietyissä vaiheissa näiden isojen kauppaliikkeiden ruokakassipalvelut ruuhkautui ihan täysin ja vähävaraisille ihmisille ne ruokakassit maksaa usein kohtuuttoman paljon. Me ehdotetaan, että Tradeka voisi kehittää niin kuin yhteistyössä kansalaisjärjestöjen kanssa tämmöisiä edullisia yhteisöllisiä ruokapalveluja. Toinen uusi avaus Tradekalle voisi olla osuuskuntarakentaminen. Ja nythän etenkin isoissa kaupungeissa on suuri ongelma, kun niin sanottu yleishyödyllinen rakentaminen oikeastaan lähes kadonnut ja kaiken kaikkiaan vuokrat ja hinnat on kohtuuttomat asuntomarkkinoilla. Ja Tradeka voisi olla tämmöisen voittoa tavoittelemattoman
asunto-osuuskunnan tai asunto-osuuskuntien perustaja ja rahoittaja. Ja ihmiset voisivat myös itse tulla niihin jäseniksi. Kolmas haaste, jonka mä nostasin, koskee digitalisaatiota. Monet syrjäytyy, koska ei ole mahdollisuuksia asioida verkossa erilaisista syistä. Joku ei näe tai jollakin ei ole verkkoyhteyksiä. Ja samaan aikaan kuitenkin sitten kunnat ja Kela ja pankit sun muut karsii lähipalvelutoimipisteitä, jotka on monella alueella melkein kadonneet. Ja tässä olisi yksi mahdollisuus, että Tradeka ryhtyisi yhteistyössä esimerkiksi työttömien yhdistysten ja eläkeläisjärjestöjen ehkä jossain kuntienkin kanssa tekemään tämmöistä monipalvelupisteiden verkkoa, joka auttaisi niitä, joilla ei itsellään ole mahdollisuutta hoitaa asioita verkossa. Neljäntenä asiana ottaisin esille ilmastonmuutoksen ja luontokadon hillitsemisen. Ja siinähän, sehän tietysti on jossain määrin Tradekan sijoitustoiminnan niin kuin arvoissa mukana. Se pitäisi olla vahvasti mukana myöskin etusetelleiden suuntaamisessa ja kumppaneiden valinnassa. Mutta sitten etenkin ravintolatoiminnassa Tradeka voi itse tehdä vielä enemmän kuin nyt on tehty ympäristötekojen alueella, energian säästämisessä, uusiutuvassa energiassa, erilaisissa lähiruoan ja kasvisruoan osuuden lisäämisissä ja vastaavissa. Ja sitten viimeiseksi ottaisin esille juuri nyt ajankohtaisen kysymyksen palkoista ja työehdoista. Että Tradekankin työntekijät, etenkin ravintola-ala, on kokenut kovia ja joutunut raskaasti kantamaan tämän korona-ajan rasituksia. Tuolla palvelualojen työnantajapuolella vedetään kuitenkin edelleen kovaa linjaa ja torjutaan palvelualojen ammattiliiton vaatimuksia paremmista palkoista ja todellista tarvetta vastaavista työajoista tai sellaisista työvuorojärjestelyistä, jotka mahdollistaa sen, että ihmiset ei kohtuuttomasti väsy. Ja Tradeka voisi Restel ravintolaketjun puitteissa olla tässä suhteessa edelläkävijä ja ottaa käyttöön parempia työehtoja ja ryhtyä toteuttamaan niitä tavoitteita, joita työntekijöillä on. Toki siellä muutakin työelämässä Tradeka voi vaikuttaa esimerkiksi työllistämällä aktiivisemmin nuoria ja maahanmuuttajia. Nämä ovat tietysti tämmöisiä yksittäisiä esimerkkejä, Riitalla on varmaan lisääkin, mutta otin nämä siinä mielessä esille, että tämmöinen osuuskunta Tradeka, niin se voi olla paljon enemmän kuin vaan hallintayhtiö omaisuudelle ja sen omaisuuden vuotuisten tuottojen jakamista sitten apurahoina tai muulla tavalla. Kiitos. Kiitos Yrjö Hakanen, ja sua voi äänestää tuolla Etelä-Suomen vaalialueella numerolla 99. Tradekan jäsenethän on tällä viikolla toivottavasti suurin osa saaneet jo kirjeen, jossa on äänestysohjeet. Toivottavasti, jos siellä ei ole kaikille jäsenille vielä tullut, niin ne tulee viimeistään maanantaina. Ja siellä on sitten listat mukana, mistä näkee, ketä on mahdollista äänestää. Eli se oman alueen ehdokkaat tulee siellä mukana. Siirrytään Keski-Suomen vaalialueelle ja päästetään Riitta Tyniä ääneen. Ole hyvä. Kiitoksia. Tyki tuossa teki hyviä nostoja meidän vaaliohjelmasta, niin mä ehkä tässä omassa puheenvuorossani vähän toisenlaisella näkökulmalla lähestyn tätä asiaa. Mä oon tosiaan niin Riitta Tyniä Jyväskylästä, 5 vuotta eläkkeellä ollut sosiaalityöntekijä. Ja mä oon ollut Tradekan jäsen
monta kymmentä vuotta, en ihan tarkkaan edes muista kuinka, mutta jostain sieltä 70-80-luvun vaihteesta lähtien. Mutta se, että oikeastaan niin kuin kauhean paljon ei tule edes mieleen koko Tradekan jäsenyys, kun eihän siihen oikeastaan arjessa törmää tällä hetkellä millään lailla. Sen jälkeen, kun lähikauppa Sivan toiminta loppui, niin en mä oikeastaan niin kuin törmää Tradeka-asioihin arjessani. 80-luvulla, kun Sivan ostot kartutti vielä bonuksia, niin sitten ne maksettiin kerran vuodessa setelien, ja niillä on ainakin meidän pienituloiselle lapsiperheelle iso merkitys, koska niillä seteleillä sit saattoi lyhentää kauppalaskua, jota silloin kyllä tuppasi kertymään. Tällaisilla ihmisten arjessa tuntuvalla edulla on merkitystä, ja semmoinen voisi houkutella ihmisiä Tradekan jäseniksi tänäkin päivänä, ja sen takia olen paljon miettinyt sitä, että voisiko edelleen niin kuin uudestaan synnyttää tämmöistä lähikauppatoimintaa Tradekan puitteissa. Sitten toisaalta se, että kun ihmisillä on tiukkaa rahasta, niin silloin jäsenetujen merkityskin korostuu. Mulla itselläni oli aika niukka käsitys näistä Tradekan jäsenedusta. Ajattelin, että ne on lähinnä ravintoloiden ja huoltoasemien palveluja, joita itse ei juurikaan tule käyttäneeksi. Mutta meninpä sitten eilen illalla Tradekan sivuille ja löytyyhän sieltä monta muutakin asiaa. Esimerkiksi kuluttajan maksuttoman digilehden tilasin itse heti ja heti tarkistin, että onko turvavakuutusmaksussa huomioitu jäsenetu. Mutta sitten mä huomasin kyllä sen, että aika monet niistä eduista on sellaisia, että ei niitä saa kuin jollain tietyllä paikkakunnilla Suomessa. Eli tämmöinen tilannehan johtaa siihen, että Tradekan jäsenet eivät ole tasavertaisessa asemassa keskenään. Ja mun mielestä se on semmoinen asia, että jos mietitään jäsenetujen kehittämistä, niin pitäisi pyrkiä sellaisiin, jossa jäsenet yhtä lailla jossakin Lapissa kuin Helsingissä voisivat niitä etuja käyttää. No, sitten mä mietin myöskin sitä, että mistä se kertoo, että minäkään en juuri tiennyt näistä Tradekan jäsenetuista esimerkiksi. Aikaisemmin e-liikkeen puitteissa tuli me-lehti ja sitten jäsentiedotakin tuli säännöllisesti. Mutta nyt huomasin tuolta sivuilta, että jäsentiedote tulee kerran vuodessa. No, se ei ole kyllä kauhean paljon tiedottamisen näkökulmasta. Ja lehteä mun tietääkseni ei ole ylipäätään olemassa ollenkaan. Kaikki on siirtynyt nettiin. Ja tosiaankin sitäkin mietin, että miten ne, joilla ei ole digivälineitä eikä osaamista, miten he saavat tietää Tradekan palveluista. Että vaikka mulla nyt on koneet ja osaamistakin jossain määrin, niin silti mä niin kuin en tiennyt, vaan että tavallaan pitäisi sillä tavalla ihmisiä olla tietoinen ja mennä katselemaan Tradekan sivuilta, että mitäs sillä mahtaa niin kuin tavallaan olla tarjolla. Et jotenkin mä itse koen, että kyllä siihen pitäisi joku viesti tulla, että et ymmärtäisi mennä sinne. Tietysti voi olla, että on ihmisiä, jotka pyörii kaiken aikaa tuolla somessa ja myöskin Tradekan sivuilla, mutta väittäisin, että ei kuitenkaan suuri osa Tradekan jäsenistä tällä tavalla saa tietoa. No sen mä huomasin kyllä, että sit sähköpostilla voi uutiskirjeen saada kuukausittain, mutta edelleenkin niin kun ne, jotka ei ole sähköisten välineiden äärellä, niin he saavat tiedotteen kerran vuodessa. Ja tästä niin kuin semmoisena käytännön pointtina itse ajattelin, että Tradekassa pitäisi ilman muuta kiinnittää huomiota enemmän tiedottamiseen ja sellaiseen tiedotukseen, joka tavoittaa kaikki jäsenet tasapuolisesti. No sitten semmoinen asia, että jäsenetusivulta löytyy myöskin onni. En tiedä kuinka moni tietää, mikä onni on, mutta olin mä itsekin kuullut tämmöistä Tradekan omistamista hoivapalvelusta ja silloin jo ihmettelin, että miksi Tradeka tuottaa palveluja, joilla se kilpailee julkisten hoivapalvelujen kanssa. Sitten kun mä luin sieltä sivuilta, miten laajasti niitä palveluja on, niin ihmettelin entistä enemmän. Siellä kerrotaan, että tämä Med Group, joka tunnetaan tosiaan tällä nimellä Onni, on aika isosti kasvanut sosiaali- ja terveydenhuoltoalan yritys. Ja tämä ei ollut ihan tuore tieto, mutta kuitenkin siellä sanottiin, että työllistää noin 4200 sosiaali- ja terveydenhuoltoalan ammattilaista. Ja täällä puhutaan sillä tavalla, että tuottaa hoivapalveluja, ensihoitoa sekä hammaslääkäri- ja lääkäripalveluja julkiselle terveydenhuollolle. Tietysti se on ihan hyvä, että
on kyse kotimaisesta yrityksestä, mutta en mä silti niin kuin oikein näe syytä, että kasvattaa julkisten palvelujen kanssa kilpailevaa toimintaa. Että se olisi niin kuin Tradekan ensisijainen tehtävä. Yki tuossa nyt tosiaan nosti niin monta asiaa esille, että oikeastaan itse tässä alussa päättäisin melkein siihen, että toteaisin vaan, että näin käytännön kokemusten kautta mun mielestä tämä lähikauppatoiminnan uudelleen virittäminen ja sen etujen saaminen kaikille tasavertaisesti ja tiedottamisen sillä tavalla, että se tavoittaisi kaikkia. Ja sitten tämmöisen onnin kasvun lopettaminen, niin olisi ainakin nyt ne pointit, mitä ihan tämmöisenä käytännön asioina itse pitäisin tärkeänä. Mutta keskustellaan sitten enemmän. Kiitos Riitta Tynjä, ja sun vaalinumero tuolla Keski-Suomen vaalialueella on 100. Ja Keski-Suomen vaalialueeseenhan kuuluu jännästi näissä vaaleissa Tampereen ja Jyväskylän alue kummatkin. Mä oon itse törmännyt tässä nyt periaatteessa, kun oon jutellut sellaisilla keskustelufoorumeilla, missä on nuorempaa porukkaa, sanotaan niin kuin pari kolmekymppisiä vähän allekin, niin kun on Tradekan vaaleista jutellut, niin on tullut kysymys, mikä on Tradeka? Eli se on aivan siis todella iso ongelma tällä hetkellä, että Tradekaa ei enää ihmiset tiedä, ja varsinkaan, jos on nuorempaa porukkaa keskustelemassa, niin se saattaa jäädä niin kuin olla hyvin hämärän peitossa, että mistä nyt on kysymys. Jopa valitettavasti osuuskuntatoiminnastakin täytyy niin kuin kertoa, mistä siinä on kysymys, ja sen jälkeen vielä mennä tähän Tradekaan. Tietysti osuuskuntatoiminnassa on se, että historiallisesti, niin kun marksilaisittain siitä ollaan puhuttu, ja muutenkin se tulee niin kuin esille siellä, jos alkaa marksia ja marksilaisia teoreetikoita lukemaan, niin osuuskuntatoiminta tulee tietysti siellä vastaan. Mutta semmoista niin kuin tietynlaista valistustyötä tai tällaista niin kuin ylipäänsä Tradekasta puhumista on joutunut tässä harjoittamaan ihan kertomalla, mitä se on. Puhumattakaan sitten siitä, mitä nostitte tässäkin, että mitenkä täytyy toimintaa parantaa. Mulla itselläni paljon pyörii mielessä nimenomaan se Restelin puoli. Ehkä just sen takia, että se on vielä sellainen, mikä näkyy ulospäin, eli ne ravintolat siellä. Ja olen paljon miettinyt sitä, mitä siellä on tehty ensinnäkin virheitä ja mitä sitten niin kuin ravintolapuolella olisi parannettavissa. Itse olen sitä mieltä, että ei olisi pitänyt lähteä ollenkaan tähän niin kuin master franchising-hommaan. Eli esimerkiksi siihen kuuluu niin kuin Burger King. Eli jatkuvasti Tradekalta, Resteliltä menee rahaa ulkomaille, koska siitähän joutuu Resteli maksamaan, että voi käyttää Burger Kingin nimeä täällä Suomessa. Ja ihmettelen, että miksi ei voisi niin kuin jo silloin aikoinaan ja nytkin niin kuin tehdä semmoista vaihdosta, että pitäisi ihan niin kuin vähintään yhtä laajana sen ravintolatoiminnan, mutta vaihtaisikin niin kuin omaksi kotimaiseksi ketjuksi sen nimen. Et kyllä niin kuin mun mielestä se on hyvä, että on huokeeta lounasruokaa ja muutenkin ruokaa ihmisille tarjolla, ja että on tällaisia ketjuja, mutta miksi sen täytyy olla ylikansallinen suuri burgerifirma, niin sitä en oikein ymmärrä. Eli ihan niin kuin, koska siellä on kuitenkin muitakin sellaisia, mitkä esimerkiksi Rax, mikä sitten on tavallaan Restelin oma nimi, tai ei ole ylikansallinen ruokaketju. Sitten toisekseen nämä niin kuin iltaravintolatoiminnat, esimerkiksi Vanha Mestari, niin kyllä mun mielestä niin kuin sitä toimintaa täytyisi laajentaa ja tehdä niistä enemmän semmoisia niin kuin ihmisten kohtaamispaikkojakin, niin että osassa Vanha Mestari ravintoloitahan on ihan niin kuin ohjelmaa, karaokea tällaista, mutta kyllä sitä voisi niin kuin laajentaa edelleen, että tulisi enemmän
keikkapaikoiksi ne esimerkiksi, tai sellaisiksi, missä niin kuin järjestettäisiin ihan tapahtumia, tai sitten sellaisiksi niin kuin kaupungin väen, kyläväen kohtaamispaikoiksi. Sellaisia mietteitä mulla on ollut sieltä Restelin puolelta, ja siihen liittyy totta kai sitten se, mitä Yrjö jo otti esille, eli työntekijöiden oikeudet ja se, miten esimerkiksi siellä pikaruokapuolella niin on edelleen niin kuin selkeät palkkakuopat verrattuna muuhun ravintolatyöhönkin. Joo, nyt voitaisiin niin lähteä vähän niin kuin keskustelevampaa ja kommenttikierrokselle, jos haluatte esimerkiksi kommentoida edellisten puhujien asioita tai tuoda vielä lisää mukaan. Ja myöskin sinne Facebookin puolelle voitte chatissa kommentoida tai kysyä. Onko Yrjöllä noussut esimerkiksi näihin asioihin? Joo, hyviä nostoja Petralla ja Riitalla molemmilla. Osuuskunta Tradekan vaalit nyt ei ole maailman tärkeimmät vaalit, mutta niissä on monella tavalla kysymys kyllä ihmisille tärkeistä asioista. Ja tässä mielessä niin kun minusta myöskin meidän vasemmalla kannattaa niin kun miettiä, mitä Tradekaa enemmän liittyy tähän osuustoimintaan. Äskeisissä aluevaaleissahan enemmistö äänioikeutetuista jätti äänestämättä, ja siihen varmasti oli monia syitä. Tradekan kohdalla voi käydä vielä paljon huonommin, ja siihenkin on monia syitä, mutta kyllä yksi semmoinen tekijä on se, että puolueet ja poliittinen järjestelmä on etääntynyt niin paljon ihmisten arjesta ja tarpeesta, että tällaista luottamusta siihen, että sen kautta voi vaikuttaa, niin ei kovin paljon ole. Ja Tradekassahan tämä näkyy niin kuin myöskin. Esimerkiksi tuskin kukaan on kuullut, että Tradeka olisi jollain tavalla konkreettisesti auttanut sellaisia uusia paikallistalouden, yhteisötalouden, jakamistalouden projekteja, joita pienessä mittakaavassa on eri puolilla Suomea paljonkin syntynyt. Petra viittasi siihen, että osuustoiminta on ollut niin kuin työväenliikkeessä tärkeällä sijalla alusta alkaen. Ja Marxhan näki niin kuin osuuskunnissa jopa niin kuin tulevan sosialistisen yhteiskunnan alkuituja. Ja Lenin puolestaan kirjoitti sosialismista sivistyneiden osuustoiminta miesten ja naisten yhteisönä. Mutta samalla niin kun nämä marxilaisuuden klassikot korosti sitä, että osuustoiminta menettää tämmöisen muutoskykynsä tai voimansa, jos se ei aseta kyseenalaiseksi sen ympäröivän talouden pelisääntöjä ja valtarakenteita. Ja tässä on mun mielestä se ongelma, jonka kanssa me ollaan nyt Tradekan kohdalla tekemisissä. Eli miten toimii tässä ja nyt alistumatta kapitalismiin ja avata, luoda jotain uudenlaista taloudessa. Ja toi Petran esimerkki tästä Restelistä niin liittyy mun mielestä tähän, että tietyllä tavallahan Restel on niin kuin niitä viimeisiä alueita, joissa Tradekalla on tavallisen ihmisen näkökulmasta ollut omaa toimintaa. Ja nyt sielläkin niin kuin vaikuttaa tämä
samanlainen niin kuin sijoittajamentaliteetti siihen Tradekan johdon tapaan suhtautua ravintolaketjuunsa. Eli sen sijaan, että itse kehitettäisiin ja panostettaisiin ja luotaisiin vaikkapa sellaisia kulttuuri- ja kohtaamispaikkoja, joihin Petra viittasi, niin sitten siirrytään tämmöisten ylikansallisten ketjujen tavallaan vuokralaiseksi. Ja toinen vähän pienemmän mittakaavan esimerkki tästä ongelmasta koettiin silloin, kun koronapandemia alkoi. Ja silloinhan 2020 keväällä niin valtio ja kunnat teki erittäin kovia päätöksiä, kun kaikki paikat laitettiin kiinni ja päättäjät oli selvästi unohtanut sen, että on olemassa myös ihmisiä, joilla ei ole kotona nettiyhteyksiä, jotka ei hoida Kela- tai pankkiasioitaan niin kuin verkossa ja niin edelleen, tai joilla ei ole ehkä edes yhtään lämmintä ateriaa ilman niitä paikkoja, jotka monessa kunnassa ja monen järjestön toimesta on semmoisia edullisesti tai jopa maksutta tarjonnut. Ja silloin me tehtiin Helsingissä, meillä oli tämmöinen naapuriapuporukka, niin ehdotus siitä, että nämä osuuskauppaliikkeiden ravintolat, jotka tietysti laitettiin kiinni silloin, niin olisi järjestänyt tämmöistä erikoispalvelua asunnottomille, paperittomille, köyhille ihmisille, jotka olisi voinut tulla hakemaan sieltä ruokaa. Ei olisi tarvinnut avata ravintolatoimintaa sanan tavallisessa merkityksessä, mutta olisi niin kuin voitu tehdä semmoinen palvelu, joka silloin puuttui. Mutta se niin kuin oli kokonaan tavallaan sen ajattelumaailman ja toimintamallien ulkopuolella, joihin niin Tradeka kuin S-ryhmä oli ajautunut, ettei ei siellä ollut niin kuin kykyä eikä ehkä haluakaan lähteä tekemään jotain tämmöistä. Ja tässä mielessä niin kuin pitäisi palata juurille ja luoda sellainen toimintamalli, joka pystyy reagoimaan ihmisten tarpeisiin vähemmänkin dramaattisissa tilanteissa. Joo, kiitos. Se on ihan totta. Osuuskunnat toimii kapitalismissa, mutta osuuskunta voi ihan hyvin toimia niin kuin muulla tavalla kuin vaan niin kuin pääomien kasaamiseksi tai voittojen luomiseksi. Täällä on tullut muutama kommentti. Facebookissa Tradekan vaaleissa näyttäisi olevan hieman runsaammin ehdokkaita, eli tämä varmaan oli siinä, kun aluevaalit otit esille. Olisiko tässä paikka lähteä uuteen nousuun? Ja sehän on ihan totta, esimerkiksi ainakin siis Keski-Suomessa on täysi lista kommunisteilla ja sitoutumattomilla, ja sitten Etelä-Suomen vaalipiirissä on jopa enemmän kuin täysi lista ja myöskin vaaliliitto, eli siellä mennään jo useammallekin listalle. Ja sitten on tsemppiviesti, hienot ehdokaslistat kommunisteilla ja sitoutumattomilla. Tuliko Riitalla ajatuksia näistä? No joo, ehkä toistamaan tosiaan tuossa, mitä Yki lopussa sanoi tästä, mitä te olette tehneet esityksiä, niin kun mä kattelin tosiaan eilen siltä niiden Tradekan sivuilta, niin siellä on nämä tämmöiset Tradekan säätiö ja kuluttajaosuustoiminnan säätiö, ja sitten mä katsoin vähän, että minkälaisia hankkeisiin ne on myöntäneet, että olisi nyt sitten apurahoja tai jotain tukitoimia, niin siellä oli jotakin sen tyyppistäkin palvelua ehkä järkätty, mutta se on tietysti toisaalta vaan niin kuin ehkä kertaluontoista, ja no vaatisi tietysti sitä, että pitäisi perehtyä itsekin siihen, että mitä kautta, kun toisaalta nyt tässä mullekin on tullut vähän uutena tämä, että tosiaan niin kuinka varakas tämä Tradeka on, mutta sitten toisaalta se on vaan enemmän just tämmöinen niin kuin omistaja, joka ei kauheasti käytä ehkä nyt tavallaan rahaa siihen, mikä on niin kuin osuuskunnan alkuperäinen tarkoitus ollut. Että siinä mun mielestä niin kuin ainakin itselle tuli semmoinen fiilis, että pitää perehtyä enemmän näihin asioihin ja katsoa vähän, millä tavalla voi vaikuttaa jo tällä hetkellä. Totta kai sitten, kun saadaan paikkojakin, niin sitten vielä enemmän. Mutta sitten toisaalta myöskin se demokratianäkökulma sitten, että
kuinka paljon se edustajisto on sellainen, mikä vaikuttaa, kokoontuuko se vain pari kertaa vuodessa vai miten, mikä sen rooli sitten siellä on, että ketkä loppujen lopuksi päätöksiä tekee. Huomasin, että jäsenillä on mahdollisuus tehdä aloitteita, kuinka niitä seurataan, miten ne on toteutunut ja kaikkia sellaista, mitä enemmän niin kuin tämmöistä avoimuutta hakisin. Tietysti koko ajan muistan nekin, jotka ei pysty netistä katsomaan niin kuin näiden asioiden seuraamiseksi, mutta pelkästään jo sekin, että netistä löytyisi vähän laajemmin asioita, mitä on tehty päätöksiä, miten niitä on toteutettu ja tähän tyyliin. Tuosta työntekijöiden asemasta, niin se, että kun on palkka- ja työolosuhteet, niin sitten tulee mieleen vielä tämä meidän aloite lyhyemmästä työajasta, eli esimerkiksi 6+6 tunnin työajan käytöstä tai jotain vastaavia voisi myöskin viritellä. Tietysti se, että ihmiset, jotka tarvitsevat ja haluaa, niin pitäisi olla mahdollisuus saada kokoaikaisia työsuhteita. Mutta tämmöisiä tuli mieleen. Mä voisin heti tuosta vaan jatkaa, niin se on ihan totta, että Tradekan säätiö ja siellä on myös tämmöinen kuluttaja-osuustoiminnan niin kuin säätiö, niin ne jakaa yleishyödyllisiin ja noin ainakin mun saman kuvan perusteella ihan järkeviin kohteisiin apurahoja. Ja semmoinen toiminta tietysti on niin kuin myönteistä ja kuuluu Tradekalle, mutta se mitä mä halusin tuolla esimerkillä kuvata näistä ruokapalveluista silloin kun koronapandemia iski ja yhteiskunta ei ollut niin kuin valmistautunut eikä päättäjät ymmärtäneet minkälaisiin vaikeuksiin osa henkilöistä joutui, kun kaikki paikat laitettiin kiinni, niin siinä niin kuin näkyy se, että Tradekalla ei ollut omassa apparaatissa tämän esimerkiksi ravintolatoiminnan organisoinnissa niin kuin sellaista niin kuin, tavallaan reagointikykyä, koska se oli niin kuin laitettu tiettyyn raamiin ja osittain jopa sitten piti noudattaa näiden ulkomaisten ketjujen ordereita ja toimintatapoja, että tämän takia just olisi tärkeää katsoa, millaisia alueita on, joissa Tradeka voisi luoda omaa tuotannollista tai kuluttajia palvelevaa toimintaa ja sille verkostoa. Mä en suoraan sanoen en usko, että Tradeka niin kuin pärjää nyt heti huomenna perustamalla lähikauppaketjun valtakunnallisesti Suomeen. Mutta kun katselee, mitä tapahtuu esimerkiksi näissä lähiruokamyyntiketjuissa tai erilaisissa uusissa osuuskunnissa, niin meillä on siis tuhansia ihmisiä Suomessa, jotka tekee niin kuin hyvää työtä ympäristöystävällisessä ja lähellä tuotetussa ruokatoiminnassa tai jossakin muissa hankkeissa, joita valtiovalta ei mitenkään erikoisesti suosi ja jota suuret kauppaliikkeet ei suosi. Tradeka tavallaan niin kuin loistaa poissaolollaan niin kuin muiden kuin pienten apurahojen osalta tästä verkostosta. Ja mä väittäisin näin, että Tradeka ei voikaan sitä omia jotenkin, että se on nyt meidän toimintaa ja me ryhdytään siihen joksikun organisaattoriksi, mutta se voisi luoda tämmöisen kumppanuussuhteen näihin olemassa oleviin tavallaan uuden osuustoiminnan tai tämmöisen lähipaikallistalouden verkostoihin ja toimii niiden niin kuin sponsorina ja rakennella niille sellaisia väyliä ja jakelukanavia tai muita, jotka auttaisi tämmöistä paikallistaloutta ja ympäristöystävällistä taloutta kehittymään.
Kiitos, joo, kyllä komppaan edellisiä puheenvuoroja. Tuossa tuli esille tämä, että kaikki on viety niin kuin sähköiselle puolelle, tämmöinen tiedottaminen sun muu, niin ehkä vähän voidaan niin kuin tavallaan kehua meitä siitä kommunistit ja sitoutumattomat listoilla olevia, että meillä kuitenkin niin kuin tiedonantajalehti useamman kerran vuodessa ihan paperilla toimii niin kuin Tradekan äänenä siinä mielessä, että nämä Tradekan ilmoitukset tiedonantajalehdessä ei välttämättä ole niin kuin pelkkiä mainoksia aina, vaan siinä myöskin kerrotaan, että mitkä on, niin kuin nyt esimerkiksi kertovat tulevista vaaleista, ja sitten kerrotaan, mitkä on milloinkin niin kuin jäsenetuja siinä kuussa. Ja tietysti niin kuin mielelläni näkisin, että joka kuukausi Tradeka kertoisi meidän lehdessä näistä, ja että jonkin verran on sitä muutakin tiedottamista kuin sähköistä onneksi, vaikka se on mennytkin kyllä suurimmaksi osaksi sähköiselle puolelle. Ehkä tähän niin kuin loppuun vielä haluaisin kysyä, että mikä erottaa nyt meidän listat muista ehdokaslistoista tässä maassa. Tosin meillä on kyllä tullutkin tässä niin kuin sellaisia ehdotuksia jo, jota ei kyllä muiden ohjelmista löydy. Mutta sitten esimerkiksi tuo niin kuin asumispuoli, siitä ei ole ihan, Yrjö toki tuossa alkuun siitä puhu. Ja se niin kuin olisi myös sellainen yksi tavallaan niin kuin pitkän aikavälin ja aika suurikin asia. Samalla tavalla kuin lähikauppojen palauttaminen olisi iso asia, ja Restelin puolella nimenomaan tämä, että siellä luovuttaisiin näistä ylikansallisista ketjuista, niin sekin olisi aika iso harppaus, mutta tuleeko teillä vielä muita esimerkkejä, tai haluatteko esimerkiksi siitä asumisesta vielä lisää puhua, tai näistä eroista periaatteessa, mitä meidän ohjelmassa on muihin listoihin? No tietysti muiden listoja tai muiden vaaliohjelmia en ole lukenut, mutta sitten kun mä tiedän kuitenkin, kun mä katsoin, ketä siellä on tällä hetkellä päätöksenteossa mukana, katsoinpa vaikka nyt Keski-Suomestakin, ketä on. Siellä on demareita ja vassareita. Ja jos ja kun he ovat olleet mukana päättämässä siitä tästä ylikansallisen ketjun mukaan ottamisesta tai onnin perustamisesta esimerkiksi tämän, mikä Med Group se nyt onkaan, niin esimerkiksi jos kommarit olisi ollut siellä mukana, niin eihän me näitä oltaisi hyväksytty. Et siinä mielessä niin kun mä näen, että nämä on tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä, joissa meinaan mennä kysymään joltakin vasemmistoliiton nytkin ehdokkaana olevalta, ja joka on tällä hetkellä jäsenen, että millä perusteella olet mennyt tämmöisiä hyväksymään. Eli kyllä mä näen, että ne on tämmöisissä asioissa ne meidän erot ainakin. Tietysti varmaan jotain muutakin, mutta ihan nyt ne konkreettisena esimerkkinä tuli tämä mieleen. Mä ajattelen, että se isoin ero on se, että nähdäänkö tarpeelliseksi ja mahdolliseksi ryhtyy uudelleen kehittämään osuustoimintaa työntekijöiden ja kuluttajien omana toimintana. Vai pitäydytäänkö tässä mallissa, joka nytten Tradekalle on muodostunut osittain niiden ekan velkasaneerausten kaltaisten onnettomien kokemusten kautta, mutta selvästi myös tietoisena strategiana, että se on omistajaosuuskunta. Ja omistajaosuuskunnallakin voi tehdä hyvää, niin kuin Tradeka tekee monta hyvää asiaa. Mutta ongelma tietysti on se, että jos se ei elä siellä ruohonjuuritasolla, jos ei ole mitään ihmisten porukkaa, joka kokee olevansa niin kuin itse tekemässä sitä osuustoimintaa, niin kauhean kauan se ei ole mikään osuustoimintaliike, vaan siitä tulee tämmöinen eräänlainen holding-yhtiö osuuskuntamuodossa, jossa ei olekaan sitä aktiivista jäsenistöä. Ja toisaalta sitten ei myöskään synny kaikkea sitä hyvää, jota voisi syntyä, jos osuuskunnalla olisi pyrkimys
aktiivisesti, toki realistisesti, niin kuin synnyttää uudelleen osuustoiminnallista tuotantoa tai kauppaa tai muuta tämmöistä toimintaa esimerkiksi yhteistyössä näiden uusien osuuskuntien kanssa. Sitten toinen ero, joka liittyy tähän käsitykseen osuustoimintaliikkeestä, on suhde kansainväliseen osuustoimintaliikkeeseen. Suomi ei ole ainoa maa, jossa osuustoiminnalla on pitkät perinteet ja ollut isokin merkitys. Sellaisia merkittäviä osuusliikkeitä on meidän naapurimaissa kaikissa, mutta varsinkin nykymaailmassa monissa kehittyvissä maissa osuustoiminnalla on sitä samaa luonnetta, jota 100 vuotta sitten tai 50 vuotta sitten Suomessakin oli. Eli ne on oikeasti ihmisten omakohtaista, yhteistä, yhteisöllistä talouden rakentamista. Siihen toimintaan niin kuin Tradekalla voisi olla paljon enemmän yhteyksiä. Siis toki muodollisesti Tradeka niin kuin on osa tällaista kansainvälistä liikettä, mutta sehän voisi tarkoittaa ihan arkisiakin asioita. Esimerkiksi sitä, että Tradeka ryhtyisi itse ostamaan suoraan kehittyvien maiden osuuskunnilta jotain sellaista, joka istuisi tähän verkostoon, jota se pyrkii sitten Suomessa rakentamaan niin kuin lähipaikallistalouden tai muille aloille, tai joka istuisi Restelin toimintaan. Tässähän näiden kehittyvien maiden osuuskuntien ongelmahan on se, että joku vetää välistä. Ja sitten, että ne ei pääse kaikkiin maihin markkinoille ollenkaan, koska niillä on rajalliset resurssit. Ja Tradeka voisi tähän luoda semmoisen oman verkoston, harkitusti katsoa, vaikka nyt ottaa se Restel ensimmäisenä. Mä tiedän, että toki siellä on niin kuin vastuullista sisäänostopolitiikkaa yritetty noudattaa, mutta Tradekalla voisi olla tällainen oma verkosto tietyissä tuotteissa, joista tiedetään varmasti, että niitä joka tapauksessa pitää hankkia. Ja jossa sitten jäisi isompi raha sinne alkuperäisille tuottajille ja jossa myöskin voitaisiin valvoa sitä, että alkuperäiset tuottajat tekee töitä inhimillisissä olosuhteissa ja ei ole mitään väärinkäytöksiä. Tähän samaan ajatteluun liittyy sitten se, että pitäisi olla aika tai hyvin tiukka siinä, että ei vahingossakaan Restelin myyntiin osu niin kuin Israelin miehittämillä alueilla valmistettua viiniä tai jotain muuta vastaavaa. Eli nämä on tavallaan ne kaksi ehkä sellaista isoa, se kolmas mun mielestä on sitten suhtautuminen työntekijöihin. Että jossa siis Tradekan johdossa istuvat poliittiset päättäjät, pääosa heistä, niin edustaa puolueita, jotka istuu myöskin valtiovallan keskeisillä paikoilla tai kuntatyönantajan keskeisillä paikoilla. Ja näillä puolueilla on tämmöinen kummallinen kaksoisrooli niin kuin työmarkkina-asioissa. Että ne tosiasiassa on valtio ja kuntien kautta niin kuin muokkaamassa erittäin vahvasti sitä vaikkapa palkkalinjaa. Mutta sitten ne kumminkin sanoo, että ei me sekaannuta työmarkkinoihin. Ja Tradeka voisi tässä niin kuin olla yksi sellainen paikka, jossa toimitaan toisin, eikä kuunnella niin tarkkaan, mitä Eteläranta kympissä herrat kuulonkin määräilee. Joo, kiitos. Aletaan siirtymään semmoisiin lyhyehköihin loppupuheenvuoroihin, missä voitte vielä
vapaasti tiivistää. Ennen sitä kerron, mistä löytyy lisätietoa, eli www.skp.fi, niin siellä on päävalikossa Tradekan vaalit, ja sieltä löydätte kaikki kommunistit ja sitoutumattomat listoilla olevat ehdokkaat numeroineen alueittain, ja sieltä löytyy myöskin tämä listojen yhteinen vaaliohjelma kokonaisuudessaan. Mutta nopeat lopetuspuheenvuorot vielä, tai ei tarvitse supernopeakaan olla, mutta vielä jos haluatte tiivistää tähän, niin aloittaisiko Yrjö? Ehkä mä sanon jo ensinnäkin, että Etelä-Suomessahan on siis kommunistit ja sitoutumattomat listoja tämän vaalipiirialueella kaksi. Toisessa on Helsinkiä ja läntistä ja Keski-Uuttamaata ja toisella listalla itäistä Uuttamaata ja Hämettä. Ja sitten nämä kaksi listaa on tehnyt Vaaliliiton erillisen, meistä riippumatta olemassa olleen kuntavaaleissa parilla paikkakunnalla toimineen sitoutumattomien porukan kanssa. Ja meidän tämän Vaaliliiton nimi on Pro-osuustoiminta. Mun mielestä se on hyvä juttu, että tämmöinen on syntynyt. Muutenkin näin tärkeänä suomalaisen niin kuin poliittisen elämän kehittymisen kannalta, että ihmiset uskaltaisi enemmän katsella semmoisten vanhojen lokeroiden yli ja katsoa asioiden ja omien tarpeittensa kannalta sitä, että keiden kanssa on hyvä tehdä yhteistyötä ja millä tavalla sellaista muutosvoimaa kasataan. Meille kommunisteille tietysti tämä Tradekan vaali on silläkin tavalla tärkeä, että kyllä meidänkin pitää palata juurille. Tradekan pitää palata juurille, mutta meidänkin pitää. Ja ne meidän tärkeimmät juuret on työläisten ja vähävarasten elämässä ja tarpeissa ja toiminnassa. Ja yksi tapa siinä on osuustoiminta. Menestystä kaikille ehdokkaille, 91 kommunistille ja sitoutumattomalle. Kiitos Yrjö. Haluatko Riitta sanoa vielä loppusanat? No, paljon ei ole tässä lisää sanottavaa. Yki sanoi tuossa, ei äskeisessä, vaan sitä edellisessä puheenvuorossa, minusta kauhean hyvin tiivisti niihin kolmeen kohtaan tavallaan ne ydinasiat, joihin mä itse ainakin näkisin, että meidän pitäisi jatkossa panostaa. Ja nimenomaan nyt ehkä se, että tämä osuustoiminta ei pidä olla pelkkää omistamista, vaan sen pitää olla nimenomaan osuustoimintaa, ihmisten toimintaa, ja siihen pitää niin kuin ehkä uusin silmin jokaisen meidän osata niin kuin avata erilaisia tapoja, miten tehdä ehkä uudenlaista näkökulmaa. Nimenomaan näitä, jos ajatellaan tätä uudenlaista tapaa, mitä on olemassa, näitä ruokapiirejä ja rekoa ja muuta tällaista, ja sen yhteyden luomista ja rakenteiden niin kuin tavallaan avittamista ehkä siellä. Jotenkin se on tullut itselleni tässä nyt niin kuin uutena näkökulmana. Mutta tosiaan niin, tämä on Keski-Suomen vaalipiiri, vaikka tähän kuuluu Pirkanmaakin. Täältä Keski-Suomen alueelta meillä on 5 ja sitten loput on sieltä Pirkanmaalta. Ja toivotaan nyt sitten sillä tavalla, että porukat lähtisivät ihan oikeasti äänestämään, ketkä ovat kaikki Tradekan jäseniä, että vaikuttamaan tällä tavalla siihen, että minkälainen porukka saadaan sinne edustajistoon. Ei muuta. Kiitos Riitta Tyniä ja Yrjö Hakanen, kun olitte tässä tiedonantajan vieraana meidän osuuskuntakeskustelussa. Osoitteessa tiedonantaja.fi on jo luettavissa näihin aiheisiin artikkeleita, ja ensi viikolla on tulossa lisää, eli muistakaa seurata sieltäkin ehdokkaiden ajatuksia osuuskunta Tradekaan. Ja tsemppiä kaikille ehdokkaille ja paljon kiitos kaikille katsojille.
olen tosiaan Petra Pakkaleen ja mua voi äänestää numerolla 93 myöskin Keski-Suomen vaalialueella. Nyt toivotan hyvää päivänjatkoa ja ensi kertaan. Moikka! Kiitos, hyvää jatkoa.